Hei vaan! Eli seuraavaksi mä aion tässä näyttää, että miten Teamcenter-tilassa tehdään malli ja tallennetaan se. Eli näiden alkukiepsujen jälkeen, joka nähtiin tuossa äskeisessä videossa, Solidetsen käyttö Teamcenterin kanssa, asetukset, .mp4 video, niin tämän jälkeen sitten katsotaan, että miten tämä malli tehdään ja miten se tallennetaan. Okei. Mä laitan tässä Base Reference Planes, eli nämä perustasot päälle tuosta valinnasta, jolloin me saadaan tähän nämä perusdatumtasot. Ja enemmän tässä nyt haetaan sitä, että tehdään joku yksinkertainen kappalemalli ja katsotaan, miten se tallennetaan Teamcenteriin, kun se, että oltaisiin tekemässä jotain monimutkaista mallia. Eli otetaan ihan pursotus ja mennään tuohon perustasoon. Tehdään siihen suorakaide. Näin. Ja haetaan kappaleelle mitat. Levy 100 × 100. Näin. Sen jälkeen Close Sketch. Ja annetaan kappaleelle paksuus, vaikkapa 20 mm. Näin. Ja hyväksytään Finish. Okei. Nyt meillä on ensimmäinen piirre valmiina ja me haluttaisiin tallentaa tämä kappale. Eli sehän tapahtuu ihan normaalisti Save-napilla. Näin. Ja järjestelmä miettii muutaman sekunnin, kun se käy tuolla Teamcenterissä tarkastamassa. Nyt me tultiin tähän tallennustilaan. Siellä on tällainen sarake. Täältä me voidaan valita Item Type, joka on SEAM Item. Tärkein asia, Item ID. Me annetaan tälle kappaleelle ihan uniikki ID-numero. Eli mennään tähän vasemmalla hiirennäppäimellä ensin tähän soluun, oikealla hiirennäppäimellä klikataan ja otetaan tältä Assign. Eli Assign-toiminnolla me haetaan tälle uniikki ID. Eli kun mä klikkaan tätä valintaa näin, niin se antaa tuohon numeron, joka tässä tapauksessa on 076123. Mä kirjoitan sen varmuuden vuoksi talteen tähän paperille. 076 1 2 3. Näin ikään, eli se on siinä tallessa. Ja tämän jälkeen, kun mä tiedän tämän numeron, niin mä löydän aina tämän täältä Teamcenteristä tämän perusteella. Revisio on A, eli siitä ei ole tehty mitään päivitysversiota. Ja olkoon tämä name nyt sitten tylsästi levy A. Korjataan vielä kirjoitusvirhe sieltä levy A. Tänne voi laittaa muutakin tietoa, esimerkiksi kuka sen toimittaa tai myi, firma Oy, mihin se liittyy. Se liittyy kokoonpanoon. Siinä voi tietenkin olla joku numerokin. Minkä tyyppinen tuote, osto-osa. Me voidaan antaa materiaalitietoa, materiaaliaihio koko, materiaalikoodi. Vaikkapa AL-SI-MG1 T6 alumiini, materiaalikoodi, niin se voisi olla vaikka tanko 100 × 100 × 20, jos se leikataan suoraan tangosta. Täältä voidaan valita sitten tarkempi alumiinikoodi sille esimerkiksi. Massa lasketaan myöhemmin tallennuksen jälkeen. Ja voidaan kertoa, että se on mekaaninen komponentti. Ja tänne tulee suunnittelijan nimi Automatic.
Näitä tietoja pystyy myöhemmin päivittämään, mutta tässä vaiheessa tietenkin kun tiedetään jo, että tällainen osa tehdään, niin miksei sitten laittaisi sitä heti kuntoon. Ok. Ja tämän jälkeen huomaatte, kun tallennus menee läpi, että tänne historiapuuhun tulee tämä koodi, nimi, ja siellä lukee check it out to you, latest, eli se on silloin mun omaisuutta, minä pystyn sitä muokata. Ja konkretisoidaan asiaa hieman sillä tavalla, että pannaan siihen tuotteen päälle vielä tuo numero, eli mä otan täältä cut-komennon, menen tuohon yläpintaan kiinni, Tools-valikosta, text, työkalu, ja otetaan fonttikoko tollanen 20, ja mä kirjoitan vielä tuohon päälle sen numeron, eli se oli 076123. Ok. Pannaan siihen tuoten numero päälle. Close sketch ja leikataan se tuohon materiaaliin 2 milliä syvään alaspäin. Eli tuolta cut ja distance 2 milliä, enter ja näytetään kappaleeseen päin. Näin, niin se voidaan siitä hyvin visuaalisesti sitten vielä todeta tuo numero. Näin. Ja tämä voi tietenkin myöskin tallettaa, eli nythän kappaleeseen tuli muutos, niin save. Ja näin me ollaan talletettu se Teamcenteri ja tuolla rekisterinumerolla 076123. Tämän voi löytää sieltä järjestelmästä ihan milloinka vaan.